A lot of upstairs coming to blue upstairs. Muta tulee täältä sun takaa, yrittää. Sä oot tuolla games roomissa. On upstairs. No. Oikea ala, oikea ala. Yeah. Siellä. Siinä on ikkuna oikealla kans, mistä yritti hypätä siihen. Hyvä. Connect joo. Se pikkuhuone siellä oikein. Mihin se tähtää, että se ovi. Yes, I'm right. Hyvä ilmo! Nice. Vähän toksisuutta vielä siihen päälle tähän ruumista. Come on. Mitä vittua sä teet? Minä se meni? Älä, Tarjo sulle hyvin.